Saapuminen Malikkeen tiloihin. Malike sijaitsee Tampereella osoitteessa Sumeliuksen katu 18b, 3. kerroksessa. Vierailusta Malikkeen tiloihin on aina hyvä sopia etukäteen. Tämän videon tarkoitus on näyttää sinulle saapuminen Malikkeen tiloihin, sillä reitti ei ole täysin esteetön. Näin voit itse arvioida, saavutko yksin vai kenties toisen henkilön kanssa. Tarvittaessa soita työntekijälle, jonka kanssa sinulla on tapaaminen, tai Malikkeen numeroon 040 48 39 327. Saapuessasi Tullintorin kauppakeskukselta päin voit huomata rakennuksen seinästä ulkonevan kyltin 18b. Sinun on ylitettävä nupukivinen Åkerlundin katu. Sumeliuksen katua kulkiessasi on väylä sisäänkäynnille asfalttia, mutta huonokuntoinen. Sinun on kuljettava jalkakäytävää yhtäjaksoisesti ylämäkeen noin 30 metrin matka. Mäki on pituuskaltevuudeltaan vaativa. Jalkakäytävällä on myös sivuttaiskaltevuutta. Jos saavut sisäänkäynnille Sumeliuksen katua Kalevan tieltä päin, on vastaavasti edessäsi noin 70 metrin pituinen alamäki. Jos saavut autolla, on Sumeliuksen kadun alapäässä 3 ISA-symbolilla merkittyä tavallisella mitoituksella olevaa pysäköintipaikkaa. Huomaa, että pysäköinti tapahtuu mäkeen kaltevalle alustalle. Saattoliikenne voi pysähtyä oven eteen. Sisäänkäynnin lähettyvillä jalkakäytävän reunakivi on madallettu 2,5 senttimetrin korkuiseksi. Katetulle sisäänkäynnille johtaa asfaltti- ja betoniluiska, jonka pituuskaltevuus on 8%. Luiskan oikealla puolella on yksi 90 senttimetriä korkea käsijohde. Sisäänkäynti tapahtuu oikeanpuoleisesta lasiovesta, jonka heijastavassa lasissa on heikosti erottuva suuri tarra 18b. Alaoven ovisummeri on oven oikealla puolella olevalla sivuseinällä. Malikkeen summerin painike on 160 senttimetrin korkeudella. Se on ylimmän rivin toinen painike oikealta lukien. Ulko-ovi avautuu vasemmalle. Oven avauspuolella on vapaata seinätilaa, että voit kääntyä pyörätuolilla avataksesi oven. Ovessa on hyvä pystysuuntainen pitkä lankavedin. Ovi voi olla raskas avata, sillä se vaatii noin 6 kilon vetovoiman. Oviaukon leveys on 100 senttimetriä ja kynnyksen korkeus on 2 senttimetriä. Välieteinen on tilava. Välieteisen lattialla on lyhytnukkainen kuramatto. Oviaukko on kynnyksetön ja 94 senttimetrin levyinen. Oven kaarevan lyhyen lankavetimen alareuna on 90 senttimetrin korkeudella. Ovi voi olla raskas avata. Se vaatii 5 kilon vetovoiman. Saavuttuasi eteisaulaan hissi sijaitsee oikealla ja suoravartinen portaikko lähtee edestäsi. Musta-harmaa kirjavat portaat voivat erottua heikosti toisistaan, sillä niissä ei ole kontrastiraitaa. Alaaulan värikontrastit ja katosta tuleva valaistus ovat kohtuullisen hyvät. Hissin vasemmalla puolella on opastaulu. Hissin kutsuntapainike on hissin oven oikealla puolella. Oviaukko avautuu 98 senttimetriä leveäksi. Hissikori on syvyydeltään 140 senttimetriä ja leveydeltään 104 senttimetriä. Seinät ovat rosteria ja peräseinällä on poikittainen kaide 90 senttimetrin korkeudella. Hissin käyttöpainikkeet sijaitsevat vasemmalla seinällä 90–120 senttimetrin korkeudella.
Malikkeeseen saapuaksesi valitse kerros 3. Se on painikkeista ylin. 180 senttimetrin korkeudella oleva näyttö näyttää kerroksen, mutta hississä ei ole ääniohjausta. Hissin hälytyspainike sijaitsee vasemmalla alhaalla. Saapuessasi 3. kerrokseen on seinässä vasemmalla suuri maalattu numero 3 ja edessäsi kerroksen opastaulu. Käänny hissiltä oikealle ja tulet lasiovelle. Ovi avautuu vasemmalle ja oven avauspuolella on 50 senttimetriä vapaata seinätilaa. Oven kahva on 95 senttimetrin korkeudella. Ovi on raskas vetää auki, se vaatii 5 kilon vetovoiman. Kynnyksen korkeus on 1,5 senttimetriä. Käänny vasemmalle ja näet edessäsi pitkän käytävän, jossa on harmaat seinät ja vaaleanharmaat lattiat. Malikkeen sisäänkäynti sijaitsee käytävän puolessa välissä, kulkusuuntaan nähden oikealla puolella. Oven karmeja ympäröi leveä, oranssi kehys. Malikkeen sisäänkäynnin lasiovessa on opastetaulu. Ovikellon painike sijaitsee lasioven vasemmalla puolella, oranssissa kehyksessä 90 senttimetrin korkeudella. Huomaathan, että ovi avautuu sähköisesti, eikä lattiaan ole merkitty oven avautumislinjaa. Malikkeen sisätiloissa on helppo liikkua. Tiloissamme on 2 esteetöntä WC:tä, jotka ovat peilikuvat toisilleen. Toivottavasti sait tästä videosta tarvittavan tiedon Malikkeeseen saapumisesta. Tervetuloa!